Pistooli varmaan aika. Pistooli, lipas kiinni ja kotelon. Mä ymmärrän. Kivääri, lipas kiinni. Lataa. Ja valmius asentoon. Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Huomio! Onko ampuja lopettanut? Joo. Lipas irti, liikkuvat taakse ja tyhjä laukaus. Ja onko ase varmistettu? Yes. Lipas irti. Ei hittu vieläkään, olipa kauheat. Liikkuvat taakse ja tyhjä laukaus. Kantoasento. Ammutaan! Onko kysyttävää? Ei. Sitten pistoolin lipas kiinni. Ja koteloo. Kivääri lipas kiinni. Ja lataa tosiaan samalla. Noin, aloitusasentoon. Ei, mutta sama viikko kuin muillakin. Tähän näin, niin silloin sä näet esimerkiksi sen, että onko se sormi koukulla lähdössä näin. Niin lähdössä. Mä tiedän, että tähän, joo. Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Huomio! Liikkuu taakse. Lipas irti, liikkuu taakse. Tyhjä laukaus taululle, kotelolle.